Mä oon Liipola Johanna ja mä tänään kerron teille X-Thinking-ajatusmallista. Eli se on yksi muotoilijan työkalu miettiä asioita monelta eri kannalta. Miksi hackathonissa tiimit tarvitsevat erilaisia ajatusmalleja? Koska hackathonissa on joku sellainen tietty aikaraja. Yleensä se on 2 viikonloppu tai 24 tuntia, 48 tuntia. Eli kun lähdetään ratkaisemaan niitä haasteita, niin täytyy tutkia sitä haastetta tosi nopeasti. Miksi tiimit tarvitsevat erilaisia ajatusmalleja tällaisessa nopeassa tuotekehitysprosessissa, kuten hackathon? Aika usein näihin hackathoneihin rekrytään vain opiskelijoita, joilla ei ehkä ole sitä tiimiä. Se voi olla myös niin, että on ihmisiä, jotka tulevat oman tiimin kanssa. Eli kun tämmöinen hackathon on ehkä vuorokauden mittainen, viikonlopun mittainen, eli 24 tuntia, 48 tuntia, mutta kuitenkin aika rajattu aika, niin pitää ymmärtää niitä tiimiläisiä tosi nopeasti. Mä esittelenkin nopeasti, mitä se X-Thinking on. Ja miksi niitä tarvitaan. Eli aina me ei ymmärretä niitä toisten ihmisten ajatuksia. Me ehkä ollaan luotu semmoinen arkiajatus, että miten me mietitään ja miten me ajatellaan. On tunnistettu ja on aika monta teoriaa, jotka luodaan tämmöisen viitekehyksen ajatusmallille. Ehkä tunnetuin niistä on design thinking, eli muotoiluajattelu, mutta myös systeemiajattelu on tosi tärkeä. Ja osaltaan nämä ajatusmallit menee vähän sellainen päällekkäin, limittäin, vuorotellen, joten on hyvä tunnistaa sellaisia erilaisia malleja, missä on helppo ymmärtää, mitä se toinen haluaa. Miten tällaista ajatusmallia voi oppia? Miksi sitä pitää oppia? No, kyllä me ajatellaan tosi eri tavalla ja se, että toinen on ehkä luova, niin toinen miettii niitä lukuja ja malleja. Ja siksi yksi sellainen hyvä harjoitus tällaiseen erilaiseen ajatusmalliin on ja miten itse tunnistaa, kuka on myöskin tällaisessa on tämmöinen Six Thinking Hats. Eli siinä kerrotaan, että siinä on valkoinen, punainen, musta, keltainen, vihreä ja sininen hattu. Ja tämä tarkoittaa sitä, että valkoinen hattu on sellainen, että se aina vaan miettii niitä faktoja. Eli kuka on, paljon on mennyt rahaa, hän tietää tilastoista kaiken. Sitten on punainen hattu, joka on semmoinen vähän niin kuin fiilistelijä, että se aina niin kuin tunteen mukana. No kyllä, musta tämä on tosi ihanaa, jos tämä tehdään näin. Ja sitten musta hattu, joka on aina vähän sellainen negatiivinen, ja nehän me tunnetaan kaikki. Aina on jotain haasteita tai ongelmia. Keltainen hattu on aivan se positiivinen tyyppi, että kyllä tässä aina löydetään jotain asioita. Ja sitten luova hattu, eli henkilö, joka aina keksii uusia ratkaisuja, ja ehkä nekin voi olla vähän joskus sellainen rasittavia. Ja sitten sininen hattu, joka on sellainen yhdistävä ja se kuuntelee kaikkea. Ja sä oot puhunut näitä tilastoja ja sulla on ollut tämmöinen fiilis ja niin poispäin. Eli tämmöinen niin kuin vähän yhteen luoja. Eli tätä voi harjoitella ihan niin, että ihan fyysisestikin laittaa sen niin kuin erilaisen hatun päähän, jolloin niin kuin se keskustelu ja se ideointi ehkä voi niin kuin rikastua, koska ihmiset voi ottaa sellaisen hatun, jota ne ei itse asiassa normaalisti käytä. And peers, a little bit the managers as well. So I think if you understand. Meillä oli viikonloppuna kyllä hackathonissa tosi mielenkiintoista keskustelua. Eli noin tunnin verran käytiin läpi näitä asioita. Eli ensin noin 30 minuuttia kerroin X-Thinking ajatusmalleista tai erilaisista ajatusmalleista. Ja sitten tiimit saivat miettiä heidän omaa ideaa ja keskustella sitä tämän Six Thinking Hatin kanssa. Ensin he ottivat sen
sen hatun päähänsä, joka on heille helpoin, ja sitten seuraavat 15 minuuttia he ottivat sen vaikeimman hatun. Okei, tämä hackathon, missä mä olin alustamassa näitä keskusteluja, oli Revity Hackathon, eli Health Tech, eli terveysteknologia hackathon, ja se pidettiin Sparkupilla Turussa viime viikonloppuna, eli lokakuun 1. viikonloppu 2023. Kiitoksia.